Hyvää päivää, hyvä herra. Kaikki mun kommenteissa on aina Jusu, tee kämpän esittelyvideo. Ja mun piti tehdä tää sit kun mä ostan sohvan alun perin. Mä oon asunut täällä jo vuoden, mä en oo vieläkään ostanut sohvaa. Koska fuck sohvat, oikeesti fuck sohvat. Ah, talo missä harkitsen itsemurhaa. Ja toi me mietitään vähän myöhemmin. Okei, mä lähetään tästä. Täällä on tämmönen vittu, tuolta tulee aina semmosia, että hei, Jusu, pistä mulle rahaa! Sieltä tulee semmosia paperilappuja, missä ne pyytää rahaa. Siellä on lappui, missä pyydetään multa rahaa. Kyllä te tiedätte. Mä tilasin tosi paljon näitä kissankorvia. Näiden piti tulla uudeksi vuodeksi äijien iltaan, mutta ei ne ihan kerenny. Nyt mä oon lahjoittanut niitä ihmiselle ilmaiseksi, kun mulla on kissan korvia. Rottiin on varauduttu, täällä on vittu ilmakivääri. Tää on mielenkiintoinen, koska täällä ei oo vittu sulakkeet, täällä on tämmösiä. Mä oon joskus mun työkseni rakentanut tämmösiä kaappeja. Täällä on kaksi ovea. Täällä meillä on kaappi, missä on fitust vaatteet silleen suurin piirtein. Täällä on mun natsikullat. Täällä on kaikki raha, mitä natseilta jää jäljelle. Ja ne on nyt mun. Siinä on likaisia pyykkejä. Aika paljon bägei. Täällä on joku imuri. Kyllä tiedä. Hiusrauta. Toi on Heikin. Oispa mulla CD-asema niin kuin oikeesti. Täällä on Franklin ja GeForce. Ihan siis aivan absoluuttisesti mahtavia pelejä. Täällä on tuoli. Voi vaihtaa mukavasti vaatteita sit. Ja tänne mä työnnän aina lintujen häkin, kun mä äänitän videoa. Että ei kuulu niin kauheasti huutoa siinä taustalla. Kun moni on ihmetellyt, että no, onks sun lintujen ääni? Ei kuulu lintujen piippausta. Siinä on hurhurkello, missä on hurhurin nimmari. Sitten siinä on linnun paskaa, silleen, että toi on vähän lähtenyt. Ja täällä kello on aina 4.20. Jos joku tulee ovelle, niin tästä pystyy avaamaan sen oven ja huutaa niille jotain tosi tuhmuuksia. Täällä on vessa. Täällä on monet ripulit tehty. Täällä oli kala, mut sit tästä loppu shampoo, niin mä ostin erilaiset shampoot. Ja tästä ei näe läpi. Niin en mä enää vittu tiedä, onks tuolla kalaa, et onko se vittu hukkunut? Pystyykö se hengittämään? Niin kuin näin, ja no, oot sä kunnossa? Haloo? Siinä suihkutellaan. Siinä sit puukatto. Tänne piilotetaan huumeet. Nipsupyyhe, nipsupyyhe. Hei, haluais nyt lähde mihinkään. Nipsupyyhe, rannon pyyhe. Kamrag. Täällä on lisää nipsuja. Joo, siellä ei ole lamppua. Jos joku haluaa lahjoittaa mulle lamppuja, niin se vitu kova. Mulle ei ole kaikkia lamppuja, koska istun pimeässä. Että siinä on random paskaa, siinä on Hyundain avaimet, Bemarin avaimet. Täällä on tämmönen äijä. Tää mikro. Se ei mahdu tohon mikrokoloon, se on legit jostain puolesta sentistä kiinni, et jos tätä jotenkin vittu leikkais tosta pois tai jotain, niin eikö se mahtuisi. Tässä on tavaraa, tässä ei yleensä ole tavaraa, kaikki minkä linnut pystyy tiputtaa, ne tiputtaa tästä. Esimerkiksi tää mittakuppi on paskana, koska ykä tiputti sen lattialle. Et noi ei tuu oleen tos kauan, joku nois linnuis tiputtaa ne lattialle. No, siellä on jääkaappi, siellä ei ole mitään, en varmaan näytä ihmiseltä, joka syö paljon. The birds. Sitten täällä on niinku, mä oon miettinyt, että tähän voisi pistää sohvan, se voisi olla aika kova. Tai sit tylin tähän ja sit se kattois tänne päin ja tossa olisi telkkari. En oo vieläkään ostanut sohvaa ja siellä on ykä. Siellä on myös Yoshi hirtettynä. The Fox Station. Voit kysyä sun mutsilta, onks mukava sänky. Mä tykkään, kuin tässä on tää valokatkaisija tällä sängellä, niin se on tosi komfi siin. Sit siinä on, kyllä tiedätte, Switchin ohjaimet, sit voi tosta gaming. Tietääks tossa on kaikki asiat, mitä sille tarvii akuutisti joka päivä. Eli haulikon kuteja, teippiä, siellä on kameroita, Switchin pelejä, johtoja. Kyllä te tiedätte. Siinä on computer. Siellä on mun henkilökohtainen avustaja. Hei Ykä. Tää on sama kone kuin ennenkin. Et Ykä. Tässä setupissa ei oo niinku muuttunut käytännössä mikään. Tota konetta voisi päivittää, se on aika ripulitier keississä. Siellä on RTX 2060, että sitä mä en varmaan vaihtaisi, kun näyttikset maksaa niin vitusti, mutta uusi prossu ja sit M2 SSD olisi aika kova, kun siellä on vaan semmonen normi 100 SSD. Se pyörittää kaikkia pelejä, tiettekö te? Siellä on Ryzen 1600 ja 16 GB RAMia ja 2060 Super, et en mä tiedä. Ihan kaikki pelit, mitä mä oon yrittänyt sillä pelaa, se on pyörittänyt aika hyvillä asetuksilla. En oo päivittämässä sitä varmaan vielä hetkeen.
Täällä on parveke. Ja siellä on parveketossuja myös. Tää parveke on aika vaikea näyttää silleen, että en näytä missä mä asun. Mutta ei täällä ole mitään kauhean ihmeellistä. Täällä on legit tuhkakuppi ja tuoli ja kaksi pöytää jne. Täällä vittu ihmiset voi käydä rögöl jne. Kyllä tiedätte. Hikkyyksiä. Täällä mä haluan kuolla. Tästä kaikki aina kyselee. Sitten siellä on mokkamaster. Toi on vitu fresh. Toi on vanhempi kuin minä, toi mokkamaster, mutta se toimii niinku. Ainoa vika on, että kun täällä on nää, niin siihen ei oikein syty niinku kunnolla valoa, että se on vähän tommonen himmeä. Mut mit vitu väliä, sä keittää hyvät kahvit, tulee tosi priimaa kahvia. Oon nyt asunut Pirkkalassa vuoden, on ollut aika kova. Ja jos sinäkin haluat asua Pirkkalassa, niin 50 kuussa voit muuttaa vuokralle mun kaappiin.